Hei, minulla oli tavoite tehdä joka lauantaisen video. En kuitenkaan onnistunut viime lauantaina tavoitteessani. Yritän nyt tänä lauantaina saada video ulos. Tässä videossa kerron 5 suurinta laivaa. 5. Anthem of the Seas. Anthem of the Seas on Royal Caribbeanin omistama Quantum-luokan alus. Alus maksoi yli 940 miljoonaa dollaria. Anthem of the Seasillä on 18 kantta, joista 16 on asiakkaiden käytettävissä. Aluksella on pituutta 348 metriä ja leveyttä 49,4 metriä. Onnettomuudet. 7. helmikuuta alus oli äärimmäisessä tuuli- ja sääolosuhteessa. Alus oli 9,1 metrin aallokoissa ja kulki 125 kilometriä tunnissa. Aluksen kallistuminen käänsi huonekaluja sekä aiheutti vahinkoa yleisissä tiloissa. 8-vuotias prinssi ei reagoinut puheeseen aluksen uima-altaassa. Lääkäri katsoi kuoleman onnettomuudeksi. 1. joulukuuta 2016 2 miestä löydettiin kuolleena. Tutkimuksen mukaan he olivat kuolleet luonnollisista syistä. 4. Quantum of the Seas. Quantum of the Seas on Royal Caribbeanin omistama Quantum-luokan alus. Alus maksoi yli 935 miljoonaa dollaria. Aluksella on pituutta 348,1 metriä sekä leveyttä 49 metriä. Oasis of the Seas on Royal Caribbeanin omistama Oasis-luokan alus. Oasis of the Seas maksoi noin 900 miljoonaa euroa. Se on rakennettu Suomessa Pernon telakalla. Se laskettiin vesille 21. marraskuuta 2008. Alus on noin 360 metriä pitkä ja 60 metriä leveä. Allure of the Seas. Allure of the Seas on Royal Caribbeanin Oasis-luokan avus. No, näitä te tiedätte jo. Allure of the Seasin hinta oli yli 900 miljoonaa euroa. Se laskettiin vesille 20. marraskuuta 2009 ja luovutettiin käyttöön 29. lokakuuta 2010. Alus on 360,1 metriä pitkä ja 47 metriä leveä. Allure of the Seasin onnettomuudet. 3. helmikuuta alukselta putosi 30-vuotias mies. 17 päivän kuluttua tästä syttyi koneen huoneessa tulipalo, joka saatiin nopeasti sammumaan. 1. Harmony of the Seas on Oasis-luokan risteilyalus. Harmony of the Seas on maailman toiseksi suurin laiva. Sen pituus on 362,12 metriä ja se on 47,42 metriä leveä. Sen hinta on 1,35 miljardia dollaria. Huomio. Käytin tätä videosta tehdessäni vanhaa lähdettä, mutta tällä hetkellä suurin laiva on Symphony of the Seas. Symphony of the Seas on maailman suurin laiva. Sen pituus on 361 metriä. Laiva maksaa yli 1,35 miljardia dollaria. Kiitos, että katsoit tämän videon. Paina likeä, jos tykkäsit videossa, ja tilaa kanava, niin saat uutta sisältöä, quality contenttia. Jos et tykännyt videosta, kerro minulle kommenteissa syy, niin yritän korjata virheen mahdollisimman pian. Kiitos, että katsoitte videon. Ei mulla varmaan tässä muuta. Moro!